Niin, Jumalan armoa ja rauhaa teille kaikille. Se varmaan kuuluu sinne, vaikka minä en itse huomaa sitä. Kiitoksia nuorisobändille. Se oli oikein mukava kuulla, kuinka täällä veljet saa kutsua toisiansa näin nuorekkailla tavalla. Joo. Minä olen tosiaan tuolta Pohjanmaalta ja mukava kuulla, että täällä ei pohjalaisia pelätä. Ja minuakin on pitkä paita sen takia, että siellä on tuo pohjalainen puukko tuolla tietenkin mukana, mutta eihän tietenkään näin julkisissa tiloissa saa kantaa. Yleensä tietenkin olisi hyvä vähän esitellä itseänsä, kun tulee näin vierana, kun moni ei minua tunne. Ja minäkään en kyllä tunne täältä montaa ihmistä, se on tietenkin hyvin tasapuolista siinä mielessä. Mutta sen verran voisin kertoa, että olen vuonna 2004 saanut kokea Jumalan armon, että tulin uskoon. Olin silloin 37-vuotias ja olin sillä elämän taipaleella tehnyt kaikenlaista ja joutunut ojasta allikkoon monta kertaa. Mutta Jumala veti armossansa minua puoleensa väkevästi ja sitten pysäytti niin voimakkaasti, että ymmärsin vihdoin. Ja olin sillä hetkellä putkassa, kun tämä tapahtui, että sain kokea synnin tunnon valtavasti päälläni. En ole ketään tappanut, mutta olen syyllistynyt rikokseen ja sen tähden jouduin sinne putkaan. Tein työnantajani kohtaa rikoksen selvittäessäni omia asioita. Olin sellainen rehellinen pohjalainen ja ajattelin, että minä pidän omat asiani niin kuin tai pidän niin kuin kiinni omista asioistani ja selvitän kaikki vääryydet, mitä minua kohtaan tehdään elämässä. Ja se johti sitten niin, että hain oman käden oikeutta niin paljon, että käytin tietokonetaitojani ja murtauduin toimitusjohtajan tietokoneelle ja katselin niitä posteja, mitä minun liittyen kirjeenvaihto oli tehty. Mutta kiitos Jumalalle, että jäin kiinni. Keskusrikospoliisin poliisit tuli ja hakivat minut sieltä ja kesken työpäivä ja veivät putkaa ja uhkailivat kovasti minua, että kun eivät tienneet, minkälainen yritysvakoja on kysymyksessä. Mutta en mene sen enempää taustoihin, kaikki löytyy netistä. Minun nimelläni voitte etsiä ja sieltä löytyy koko elämän tarinani, olen tunnustanut kaiken siellä julkisesti. Että vihollisilla ei ole mitään oikeutta enää kaivella niitä asioita, ne on siellä jokaisen nähtävillä. Kaikki, mitä olen tehnyt elämän varrella, kaikki pienet ja suuret synnit. Mutta se, että täällä Ilpoveli sanoi, että suosituskirje tai on suositeltu, niin minä voisin muutaman suosituksen itsestäni kertoa sen verran, että kun olen saanut Jumalan armosta myöskin tuolla Luterin kirkossa käydä sana- ja rukouksen iltoja pitämässä, ja nyt tänäkin vuonna on eräässä paikkakunnalla jopa 6 kertaa pyydetty, niin olimme tämän miesten piirin vetäjä, joka vastaa tuosta toiminnasta, niin hänen kanssaan käymässä tämän Suomen suurimman seurakunnan, Jyväskylän seurakunnan niin kirkkoherran puheella, niin hän minua kehuskeli siinä, että tämä Norolampi, se on sellainen körtti ja lestaariolaissaarnaaja. Että siitä voitte päätellä hieman, että mitenkä he siellä puolella sitten ymmärsivät minun sanomani ja saarnani, kun olen siellä ollut. Ja toinen sitten saarnaaja, julistaja, joka on kymmeniä vuosia ollut Suomessa palvelemassa, en nyt nimiä mainitse, mutta hän tuli tässä joku aika sitten meidän kokoukseen sinne Jyväskylään ja kertoi todistuksen sitten minulle, että hän on kärsinyt unettomuudesta kovasti ja se on vaivannut ja sitten hän sai erään veljen kautta sinun näitä saarnoja ja hänpä ajatteli kuunnella niitä, että minkälaista se poika puhuu ja sitten hän sanoi, että kun hän oli niitä kuunnellut, niin hänelle unettomuus lähti. Minä sanoin, että on minun saarnoja ennenkin sanottu, että ne on näin nukuttavia. Mutta kunnia Jumalalle, että hän voi parantaa, vaikka sitten saarnaa kuunnellessa, niin kuin hän on luvannut. Mutta ennen kuin mennään tähän asiaan, niin lyhyesti rukoile vielä tässä ja pyydetään Herran siunausta tähän oikein tähän sanaan. Ja
Kiitos Isä rakas kaikkivaltias Jumala, joka olet tänäkin päivänä armosi antanut meille ja että me saamme olla tänään poikasi Jeesuksen nimessä koolla tässä pyhässä paikassa. Kiitos Herra, että sinä olet jokaisen nimeltä kutsunut tänne ja sinä tiedät meidän kaikkien sydämemme tilanteen tänä päivänä. Herra, me pyydämme sinun siunaavan tämän tilaisuuden edelleenkin Herra, niin kuin olet siunannut jo tähän asti nämä kaikki alkusoitot ja todistukset. Kiitos Herra siitä, että annat sanasi tulla tänäkin päivänä olemaan elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Herra, niin että se saa tunkea lävitse ja erottaa sielu ja ytimen toisistansa, sielu ja hengen toisistansa ja nivelet ja ytimet. Kiitos Herra, että sinun sanasi on tänäänkin kuin kuluttava tuli, joka kuluttaa meidän sydämeltä kaikki karstat pois. Ja anna sen olla kuin vasara, joka kallion murtaa, Herra, jos on jotain semmoista kovaa kalliota tullut meidän elämäämme. Mutta kiitos Herra, että se on täydellinen rakkaus, mikä sinulta tulee tänäkin päivänä. Ja meidän ei tarvitse pelolla tulla sinun eteesi, vaan todellakin luottamuksella, että Herra, sinä tiedät, mitä me tänään tarvitsemme. Kiitos, että siunaat jokaista kuulijaa tässä hetkessä. Anna Pyhä Henkesi juuri tällä hetkellä tulla jokaisen ylle ja Herra, koskettaa niin, että jokainen saa tuntea, että sinä olet meidän kanssamme, koska Jeesus olet luvannut olla meidän kanssamme siellä, missä kaksi tai kolme on sinun nimessäsi koolla. Kiitos Jeesus, että menit Golgatalle ristin kuolemaan meidän tähtemme, kannoit koko maailman synnin. Ja Herra, tänäkin päivänä meillä on rohkea pääsy sinun luoksesi. Tulla Herra, sinun veresi kautta oikein Isän eteen, kaikkein pyhimpään. Jos meillä joku synti painaa sydämessä, Herra, sinä armahdat meitä. Annat anteeksi, kun me tunnustamme, kadumme ja teemme täyskäännöksen. Kiitos Herra, että siunaat läsnäolollasi. Annat Herra, sanasi tänään puhua meidän sydämillemme. Jeesuksen nimessä, kaikki kunnia sinulle. Aamen. Minä tuon terveiset sieltä Kuortaneelta sen verran vähän muutaman vuoden takaa tähän alkuun, koska teidän pastorinne, joka on täällä ollut vuosia pastorina, Asko Tynjälä, kävi meidän siellä Kuortaneella 2006 elokuussa. Meillä oli siellä kuusipäiväiset evankeliointikampanjat ja siellä oli telttakokoussarja. Ja Askon pyysin sitten tulemaan sinne ja Asko kuuliaisena Jumalalle tuli tuohon tilaisuuteen. Olin pari päivää saarnaamassa siellä Jumalan sanaa ja se oli merkillinen. Kun hän tuli, enhän minä Askoa tuntenut, niin kuin en silloin tuntunut ketään muitakaan, kun oli vasta uskoon hiljan tullut, niin Asko tuli ja sanoi heti alkuunsa, että minulla on merkillinen sana tälle paikkakunnalle. Hän tuli tällä tavalla ja sanoi, että Jumala puhui hänelle sellaisen sanan, minkä hänen isänsä oli saanut aikoinaan, kun hän oli mennyt Lapualle. Ja hän alusti tällä tavalla heti alussa pitäen siitä, kun hän suunsa avasi, että nyt on kysymys vakavasta sanomasta. Koska se sanoma, mitä Pentti isä oli sitten tuonut Lapualle aikoinaan, kun hän oli varoittanut, niin oli johtanut siihen, että tuolla paikkakunnalla, oliko se 2 viikkoa vai 2 kuukautta, en muista, mutta hyvin lyhyen ajan päästä, tapahtui tämä surullisen kuuluisa Lapuan patruunatehtaan räjähdys. Ja tämä sanoma, hän sanoi, että hän sai saman sanan, mitä hänen isänsä vei Lapualle, niin Kuortaneelle. Ja se sana oli tämän Luukkaan evankeliumin 19. luvusta. Ja siellä oli tuo tilanne, kun Jeesus laskeutui Öljymäeltä rinnettä alas. Ja siellä Luukkaan evankeliumin 19. luvussa nämä 37 jakeesta muutaman jaa eteenpäin sanoo Jumalan sanassa näin. Ja kun hän jo oli lähellä, laskeutuen Öljymäen rinnettä, rupesi koko opetuslasten joukko iloiten kiittämään Jumalaa suurella äänellä kaikista voimallisista teoista, jotka he olivat nähneet. Sanoen, siunattu olkoon hän, joka tulee kuningas Herran nimessä, rauha taivaassa ja kunnia korkeuksissa. Ja muutamat fariseukset kansan joukosta sanoivat hänelle, opettaja, nuhtele opetuslapsiasi. Mutta hän vastasi ja sanoi, minä sanon teille, jos nämä olisivat vaiti, niin kivet huutaisivat. Ja tämä oli se sanoma, minkä Asko toi. Ja se oli hyvin puhutteleva, mitä muutakin hän siinä sitten puhui. Ja minä otin tosissani tuon sanoman silloin ja vein sen eteenpäin. Viestitin sen kaikille kunnan päättäjille ja virkamiehille sekä seurakunnille, mitä siellä oli. Ja tiedättekö, kuinka mielenkiintoista oli tämä, että siitä kului joitakin viikkoja aikaa, 2 tai 3 viikkoa. Olin aamukävelyllä ja kävelin ohitse kirkon, joka on siinä lähellä.
aivan selkeästi Herran henki puhui sydämelleni, että mene kirkkoon. Ja minä ihmettelin, että mitäs minä nyt sinne kirkkoon menen tänään. Se oli sunnuntai aamu ja minä kävin kotona vaihtamassa sitten vaatteet ja menin kirkkoon. Ja kuulkaa, se oli suuri yllätys, kun minä kuulin siellä, kuinka meidän paikallisen Luterin kirkon kirkkoherra puhuu tämän tekstin, minkä Asko toi. Ja sanoi, että täällä paikkakunnalla on pidetty sellainen tapahtumatilaisuus tässä muutama viikko takaperin, ja sinne eräs sananjulistaja toi tämänlaisen viestin meidän paikkakunnallemme. Ja hän puhui vakavasti sen asian. Ja näki, että hän oli oikeasti ollut Herran puhuttelussa ja rukouksessa. Ja toi tiedoksi tämän ja pyysi kansaa rukoilemaan. Ja minä ihmettelin. Minä iloitsin totta kai. Ja sanoinkin sitten hänelle myöhemmin, että todella oli mielenkiintoista tulla tänne ja kerroin, miten Herra minut johdatti. Ja sen tähden vain, että kuulin, että sanoma on mennyt eteenpäin. Ja Kuortaneella on tapahtunut sen jälkeen paljon traagisia onnettomuuksia. Ihmeellisiä, äkillisiä menehtymisiä nuorison keskuudessa, muun muassa niin, että toinen nuori on ajanut juovuksissa toisen päälle, syytettiin jopa tahallisesta teosta. Se oli ihan iltalehtiä myöden julkisuudessa ja kaikkia tämmöistä, suuria tulipaloja ja muita dramaattisia käänteitä, että kivet kyllä ovat huutaneet sen jälkeen. Mutta tämä alustuksena haluan tuoda näin niin kuin tähän alkuun, koska minä koin, että minun täytyy tämä tälle seurakunnalle sanoa, koska se, mitä Asko toi Kouvolasta silloin meille Kuortaneelle, niin todella se oli Herran sana, että valitan kovasti, että Asko ei ole nyt paikalla tässä kuulemassa, mutta voitte hänelle välittää myöskin viestin eteenpäin. Viime yönä, kun aloin rukoilemaan tämän tilaisuuden puolesta, minä tässä vaiheessa nyt heti haluan sinua vähän varoittaa. Minä en ole kovin lyhytsanainen mies. Minä sain pienen siunauksen Ilpolta tuossa aikaisemmin, mutta minun täytyy tarkkailla koko ajan hänen ilmettänsä ja kelloa. Minun täytyy olla kuulijainen hänelle ja vanhimmistolle, että jos alkaa näyttää tiukalta, niin pitää laittaa suu sitten kiinni. Mutta sen takia varoitan, että minä yleensä puhun aika pitkään. Mutta jos Jumala tosiaan tahtoo näin, niin mä pyytäisin teiltä kärsivällisyyttä, että saisin puhuttua sen sanan, minkä sydämelle on tullut. Koska viime yönä valvoin jonkun aikaa tuon eilisen tilaisuuden jälkeen ja tuntui, että heti pitää kääntää katse tätä päivää kohden. Heti pitää alkaa rukoilemaan tämän päivän puolesta, vaikka olisi ollut paljon käsiteltäviä asioita eilisen kokouksen johdosta. Ja tiedättekö, rakkaat ystävät, kuinka valtava tuska, sellainen murhe ja hätä tuli minun sisimpääni. Ja se oli sellainen, jota minä en ole kokenut kovin montaa kertaa, kun olen saanut mennä julistamaan sanaa moneen paikkaan. Olen kuitenkin jo näinkin lyhyessä ajassa ehtinyt yli 600 saarnaa pitämään, että paikkoja on tullut kierrettyä. Ja tämä tuska, se jatkui koko yön ja aamulla, kun heräsin, niin se tuska, se murhe oli edelleen sydämessä. Ja silloin minä kysyin Herralta, että miksi tämä murhe, mikä on tämä tilanne tässä seurakunnassa, mikä tämä murhe on. Ja minä koin, että Herra puhui minulle sellaiset sanat, että Eelin pojat. Ja minä ajattelin, että se on kyllä siellä Raamatussa ja aloin lukemaan sitten sitä kertomusta. Ja puhun sen, mitä minä olen nyt kokenut tästä alkuun, että mitä tuo sanoma voisi olla tänä päivänä. Samuelin kirjaan mennään tässä. Jos teillä on Raamatut, niin olisi hyvä ihan, että vaikka seuraatte niitä kohtia, mitä täältä käyn läpi. Tässähän ensimmäisessä Samuelin kirjassa on tilanne siinä ihan ensimmäisessä luvussa ja alkujakeissa mainitaan tällaisesta miehestä kuin Elkana ja hänen kahdesta vaimostansa, Peninnasta ja Hannasta. Hanna oli lapseton. Ja tuona aikana Eeli oli ylipappina. Eeli oli Aaronin pappissuvun suvun jäseniä. Hän oli neljännen pojan Iikabodin sukua ja palveli Jumalaa tuolloin Siilossa. Eeli oli ylipappina Siilossa. Siilossa oli tuolloin ilmestysmaja ja Jumalan temppeli.
Se on silloin ollut reilu 1000 vuotta ennen ajanlaskumme alkua. Ja tässä myöskin mainitaan 3. jakeessa, että 2 Eelin poikaa, Hofni ja Piinehas, olivat Herran pappeina. Me tiedämme tämän kertomuksen, kuinka Hanna meni tuonne Eelin luokse, oli siellä rukouksessa Jumalan edessä ja rukoili surullisena, koska hänellä ei ollut lasta. Ja kävi kuitenkin niin, että Jumala antoi hänelle lapsen sitten myöhemmin, ja tuo lapsi, siitä tuli kuuluisa profeetta Samuel. Ja Samuel luovutettiin Herralle, ja siellä Eelin kanssa hän kasvoi Herran profeetaksi. Tämän me kaikki tiedämme, ja nyt kun me menemme sitten tuohon 2 lukuun, jossa tämä kaikki on takana päin, kun Hanna ja hänen miehensä Elkana olivat luovuttaneet tuon pojan Samuelin Herralle ja sinne temppelin asumaan koulutettavaksi, niin tässä 2 luvussa 11 jakeesta eteenpäin lukee Jumalan sanassa näin. Sitten Elkana meni kotiinsa Raamaan, mutta poikanen palveli Herraa pappi Eelin johdolla, eli siis Samuel. Mutta Eelin pojat olivat kelvottomia miehiä, he eivät välittäneet Herrasta, eivätkä siitä, mitä papeilla oli oikeus kansalta saada. Niin usein kuin joku uhrasi teurasuhria, tuli papin palvelija lihan kiehuessa, kolmihaarainen haarukka kädessänsä, ja pisti sen kattilaan, tai ruukkuun, tai pannuun, tai pataan. Ja kaikki, minkä haarukka toi mukanaan, sen pappi otti itselleen. Niin he tekivät kaikille israelilaisille, jotka tulivat sinne Siiloon. Jo ennen kuin rasva oli poltettu, tuli papin palvelija ja sanoi miehelle, joka uhrasi, anna liha paistettavaksi papille, sillä hän ei ota sinulta keitettyä lihaa, vaan raakaa. Kun mies sanoi hänelle, ensin poltettakoon rasva, ota sitten itsellesi mitä haluat, niin hän sanoi, ei niin, vaan anna se nyt heti, muutoin minä otan väkisin. Ja nuorten miesten synti oli kovin suuri Herran edessä, koska he pitivät Herran uhrilahjan halpana. Näin 17. jakeeseen. Tässä me näemme, kuinka Aaronin suvun, pappisuvun nämä pojat, Eelin pojat, Piinehas ja Hofni, olivat ottaneet tuon palvelustehtävän hyvin huolimattomasti. Se uhraaminen, mitä täytyy tehdä, niin se oli hyvin tarkkaa vanhan liiton aikana. Ja aina kun me tulimme, tai kun he tulivat uhraamaan sinne, niin kuin mekin tulemme yleensä uhraamaan Herran eteen rukouksia ja kiitosta ja ylistystä ja mitä me milloinkin uhraamme hänelle, niin silloin kaikki piti toimia sillä aralla sydämen asenteella, tietoisena siitä, että Jumala on pyhä. Kaikkein pyhin oli sellainen paikka, että sinne vain ylipappi sai kerran vuodessa mennä kaikkien niiden rituaalien jälkeen uhraamaan kansansa syntien puolesta. Ja nämä ilmestysmajan ovella palvelevat papit, heillä oli selvät säädökset, kuinka täytyi menetellä, kuinka täytyi kohdella ihmisiä ja niitä kaikkia lihoja, joita uhrattiin. Siellä voitiin uhrata syntiuhria, siellä voitiin uhrata yhteysuhria, siellä voitiin uhrata ruokauhria ja kaikenlaisilla nimikkeillä olevia erilaisia uhreja. Eläimiä oli härkiä, lehmiä, pikkukarjaa, nautoja, lintuja. Jokaisesta oli kaikella oma säädöksensä. Ja tässä tuo kuva, minkä sana ilmoittaa minun mielestäni, antaa sellaisen ymmärryksen, että näillä pojilla ei ollut Jumalan pelkoa. Näillä pojilla ei ollut sitä pyhyyden ja kirkkauden ja Herran pelkoa, mitä tarvitaan Jumalan papeilla, jotka palvelevat hyvin lähellä Herran läsnäoloa. Ja tuossa uhratessa nämä uhrilihat, ne olisi täytynyt ensin erotella niin, että kaikki rasva olisi tullut poltetuksi ensin, että tuo rasva ei voinut olla mukana, kun polttouhria tehtiin, ja ne piti erotella. Samoin kuin yhteysuhrissa, kaikki rasva ja munuaiset ja muut, ne täytyy tuoda eriksensä, poistaa ne siitä lihasta. Ja se oli se suloinen uhri Herran edessä, tuo rasvauhri, joka laitettiin niiden polttouhrien päälle silloin, kun tuo tuli paloi siellä alttarilla. Ja
tässä oli myöskin se, että vain tietyt asiat ja osat näistä uhreista kuuluivat näille papeille, koska he saivat siitä uhrilahjasta myöskin oman osansa. Niin kuin tästäkin yhteysuhrista niin kuului Aaronin papille ja jälkeläisille ainoastaan se rintaliha ja oikea reisiliha. Ja kun me käymme tässä tämän läpi, niin me näimme, että nämä eivät pitäneet tällaisesta ohjeistuksesta mitään huolta, vaan halusivat ottaa sieltä oman tahtonsa mukaisesti. Ja jos nämä, jotka uhrasivat ja tekivät sitä palvelusta siellä, halusivat sanoa, että vasta sitten kun rasva on poltettu, nämä kelpaavat teille. Vasta sitten kun nämä menettelyt on tehty, nämä kelpaavat teille. Niin nämä papin pojat sanoivat, ne täytyy antaa välittömästi meille, tai me otamme ne väkisin. Nämä olivat ylpeitä, Jumalaa kunnioittamattomia miehiä. Me luemme tästä 22 jakeesta sitten eteenpäin, jossa selviää lisää, mitä tapahtui. Mutta Eeli oli käynyt hyvin vanhaksi, ja kun hän sai kuulla, mitä hänen poikansa tekivät kaikille Israelille, ja että he makasivat niiden naisten kanssa, jotka toimittivat palvelusta ilmestysmajan ovella, sanoi hän heille, miksi te sellaista pahaa teette, mitä minä teistä kuulen kaikelta tältä kansalta. Ei niin, poikani, ei ole hyvä se huhu, jonka minä kuulen kulkevan Herran kansan seassa. Jos ihminen rikkoo ihmistä vastaan, niin Jumala voi olla hänelle välittäjänä, mutta jos ihminen rikkoo Herraa vastaan, niin kuka voi ruveta hänelle välittäjäksi? Mutta he eivät kuulleet isäänsä, sillä Herra tahtoi surmata heidät. Ajatelkaa tuo välinpitämättömyys, tuo kunnia, epäkunnioitus Jumalaa kohtaan. Se oli haureutta Jumalaa vastaan. Hengellistä haureutta. Ja tiedätkö, että kun hengellinen haureus astuu kuvaan seurakunnan palveluksessa, niin silloin sen seurauksena useimmiten on myöskin fyysinen haureus. Niin kuin tässäkin tapauksessa oli käynyt, että Eelin pojat olivat yhtyneet näihin naisiin, jotka palvelivat ilmestysmajan ovella. Että tämän kaltaisia olivat nämä Eelin pojat. Mutta Jumala lähetti Eelin luo profeetan. Ja me näemme siellä 27 jakeesta eteenpäin, missä sanotaan näin, että Eelin luo tuli Jumalan mies ja sanoi hänelle, näin sanoo Herra, enkö minä ilmestynyt sinun isäsi suvulle, kun he olivat Egyptissä Faaraan huoneen vallassa, ja minä valitsin heidät kaikista Israelin sukukunnista olemaan pappeinani, nousemaan minun alttarilleni, polttamaan suitsuketta ja kantamaan kasukkaa minun edessäni, ja minä annoin sinun isäsi suvulle kaikki israelilaisten uhrit. Miksi te häpäisette minun teurasuhrini ja ruokauhrini, jotka minä olen säätänyt asuntooni? Ja miksi sinä kunnioitat poikiasi enemmän kuin minua, niin että te lihotatte itseänne parhaalla osalla jokaisesta minun kansani Israelin uhrilahjasta? Sen tähden Herra Israelin Jumala sanoo, minä olen tosin sanonut, sinun sukusi ja sinun isäsi suku saavat vaeltaa minun edessäni iäti, mutta nyt Herra sanoo, pois se, sillä minä kunnioitan niitä, jotka minua kunnioittavat, mutta jotka minut ylen katsovat, ne tulevat halveksituiksi. Katso, päivät tulevat, jolloin minä katkaisen sinun käsivartesi ja sinun isäsi suvun käsivarren, niin ettei kukaan sinun suvussasi elä vanhaksi. Ja sinä saat nähdä minun asuntoni olevan puutteessa, huolimatta kaikesta siitä hyvästä, mikä tulee Israelille, eikä kukaan sinun suvussasi ole koskaan elävä vanhaksi. Hän sanoi, että kuitenkaan minä en hävitä kaikkia sinun omaisiasi alttarilta niin, että sammuttaisin sinun silmäsi ja näännyttäisin sielusi, mutta kaikki sinun suvussasi kasvaneet kuolevat miehiksi tultuaan, ja merkkinä tästä on sinulle oleva se, mitä kahdelle pojallesi Hofnille ja Piinehaalle tapahtuu, he kuolevat molemmat samana päivänä. Kun Jumalan pyhyyttä häpäistään, kun Jumalan kaikkein pyhintä, sitä hänen läsnäoloansa, ei pidetä kunniassa ja palvelusvirkoja, palvelustehtäviä ei käsitellä sen vaatimalla arvokkuudella ja pelolla, niin Jumala itse todella tulee puuttumaan aina asioihin.
Se selkeästi näkyy läpi Raamatun tämä viesti, että Jumala itse pitää huolen näistä asioista. Ja se on tänäkin päivänä se viesti, että mitä tahansa meidän elämässämme tapahtuu, mitä tahansa seurakunnassa tapahtuu, niin meidän tulee muistaa se, että meidän ei tule nostaa omia käsiämme. Meidän ei tule nostaa sormiamme veljiä ja sisaria vastaan, vaan antaa Jumalan tehdä työ. Koska Jumala pitää huolen niistä, joka epäkelvosti palvelee, niistä, jotka eivät pidä pyhänä Jumalan palvelusta ja sitä tehtävää, mihin heidät on asetettu. Ja tässäkin on selvä osoitus siitä, mutta kun se jätetään Jumalan käsiin, ei tässäkään kukaan ihmisistä alkanut tekemään mitään toimenpiteitä, muuta kuin se profeetta, joka hänen luoksensa lähetettiin, se profeetta puhui Jumalan sanan. Ja me tiedämme, että Samuel kasvaessaan muutaman vuoden eteenpäin sai vakavan sanoman vietäväksi tälle Eelille. Hänelle, joka on kasvattanut hänet. Hänelle, joka on kouluttanut hänet. Hänelle, joka on hänelle niin kuin isä. Ajatelkaa, tuo nuori Samuel profeetta sai ensimmäisen sanomansa juuri isälle. Ikään kuin tälle hengelliselle isälle. Ja se sanoma oli juuri tämä sama sanoma. Että Jumala tulee ottamaan pois Eelin suvulta tämän palveluksen ja ne nuorena tulee jo kuolemaan kaikki. Mutta kun Jumala puuttuu asioihin, niin hän myöskin lohduttaa meitä. Hänellä on myöskin voima, hänellä on myöskin kaikki valta näissä asioissa. Ja tämäkin kaikki, mitä tapahtui tässä Eelin pojille ja tälle Israelin kansalle, oli sitä varten, että Jumala raivasi tilaa. Jumala raivasi tilaa, teki tilaa, hän puhdisti sitä tannerta tuodaksensa parempaa tilalle. Ja hän lupasi näin. Tässä toisen luvun 35. jakeessa. Hän sanoi näin, että mutta minä herätän itselleni uskollisen papin, joka tekee minun sydämeni ja mieleni mukaan. Hänelle minä rakennan pysyväisen huoneen ja hän on vaeltava minun voideltuni edessä kaiken elinaikansa. Tämä oli se vastaus, mitä Herra antoi minun ymmärtää sydämelleni, kun minä sain sen tuskan viime yönä. Se murhe. Minä en tiedä, miksi tämmöinen sana on tälle seurakunnalle annettu tänään. Koetelkaa se, tutkikaa sitä. Mutta minä koen, että teidän seurakunnassa on jonkunlainen tilanne, joka on tämän kaltainen. Jotain sellaista, mikä puhuu tänä päivänä teidän arkiseen elämäänne. Mutta minä haluan myöskin puhua teille rakkaudella, että jättäkää asia, kaikki asiat Herran haltuun, koska Herra sotii näissä asioissa meidän puolestamme. Koska tämmöiset asiat, mitä tahansa on, onko ne näin suuria tai pienempiä asioita, ne ovat monta kertaa vain tullut meille koetukseksi. Että Herra koettelee, kuinka me jaksamme luottaa hänen johdatukseensa, kuinka me jaksamme luottaa siihen, että hän seurakunnan päänä huolehtii meistä kaikista. Vihollinen on tullut tappamaan, tuhoamaan, valehtelemaan ja varastamaan. Mutta Herra Jeesus on tullut, että meillä olisi elämä ja yltäkylläisyys. Ja me tiedämme, että me olemme turvallisissa käsissä, koska Herra on seurakunnan pää. Mutta hän valitsee myöskin tehtäviin. Hän myöskin valitsee ne, jotka hän on kutsunut. Ja meidän täytyy myös ymmärtää se, että oli meidän johtajat, oli meidän sitten paimenet, oli meidän sitten vanhimmat, oli meidän sitten ketkä tahansa työntekijät, kuinka epäonnistuneita tahansa, koska me kaikki epäonnistumme. Tiedätkö, että Jumalan sana myöskin lupaa meille kaikille sanan julistajille ja varsinkin niille, jotka opettajiksi pyrkivät, että me monessa kohdin kaikki hairahdumme. Hän sanoi Jaakobin kirjassa tällä tapaa, kun hän sanoi, että älköön teistä kovin moni ryhtykö opettajiksi, sillä me saamme sitä kovemman tuomion. Sillä monessa kohdin me kaikki hairahdumme. Me jokainen hairahdumme ja monissa kohdin. Se on valtava lupaus, eikö totta? Vaikka Daavidkin hairahtui, vaikka Daavidkin meni vinoon sillä matkallansa, niin hänellä oli kuitenkin sydämessä tieto siitä aina. Että kenen hän turvaa niissä taisteluissa, kenen hän turvaa niissä vainoissa,
kun kuningas Saul vainosi häntä. Vaikka Saul oli paha johtaja, vaikka Saul oli hirviö, voidaan sanoa johtajana, niin David ei koskaan itse noussut taistelemaan Saulia vastaan. Hän ei nostanut kättänsä Jumalan voideltua vastaan. Eli se täytyy meidän muistaa seurakuntalaisina aina, että Jumala kun valitsee tehtäviin ja asettaa, vaikka se tapahtuu ihmiskäden kautta, vaikka se tapahtuu monilla menetelmillä ja tavoilla, ne on kaikki Jumalan asettamia. Ja meidän ei saa silloin nousta heitä vastaan, vaan meidän täytyy aina viedä kaikki asiat Jumalalle tiettäväksi. Ja minä koen niin valtavan sellaisen murheen tämän takia, että mikä on tilanne teidän seurakunnassanne, kun Jumalan henki murehtii, että joku sellainen on tullut teidän keskellenne, että se on murtanut monen luottamuksen, jopa tämän seurakunnan vanhimpiin, jopa tämän seurakunnan johtoon, jopa tämän seurakunnan työntekijöihin. Mikä on se asia, mikä on murehduttanut? Pyhä Henki on murehtunut tästä asiasta, ja hän haluaa tänä päivänä sanoa, Herra, tälle seurakunnalle, minä uskon näin, että älkää antako sen viedä mennessään, mitä onkaan tapahtunut, vaan antakaa kaikki anteeksi. Sopikaa kaikki keskenänne, älkää antako tuon vihollisen, tuon diaboloksen tulla hajottamaan, koska sen tehtävänä on vain hajottaa. Se on erilleen heittäjä ja riidan kylväjä. Älkää antako sille voittoa, vaan nyt on aika nousta taistelemaan tämän seurakunnan tulevaisuuden puolesta. Nyt on aika nousta varjelemaan sitä pyhyyttä ja sitä yhteyttä, minkä Jumala on tälle seurakunnalle antanut ja luvannut. Eteenpäin viedä. Herra on tehnyt täällä paljon väkeviä tekoja menneinä vuosina, minä tiedän sen. Minä koen sen hengessä. Ja hän tulee tekemään vielä väkeviä tekoja. Luottakaa siihen. Tälle paikkakunnalle on sanottu väkeviä profeettioita. Tälle paikkakunnalle on tuotu jopa merten takaa väkeviä lupauksia. Ja se ei koske ainoastaan tätä seurakuntaa, vaan se koskee myös kaikkia näitä täällä alueella toimivia pyhiä. Ja tämä on sitä aikaa, veljet ja sisaret, jolloin Jumala tulee vaatimaan meidät itse kunkin hänen edessänsä tilille. Jo tässä ajassa hän tulee osoittamaan pyhyytensä, hän tulee osoittamaan kirkkautensa, hän tulee vaatimaan meitä tilinteon paikalle. Koska tuomio tulee alkamaan Jumalan huoneesta. Millä tavalla se tapahtuukaan, sitä me emme tiedä. Mutta se tulee tapahtumaan, minä uskon näin. Ja silloin meidän täytyy olla aralla tunnolla Herran edessä, että me voisimme olla hänelle otollisia ja olla hänelle käytössä. Ja kaikki nämä asiat, mitä on Jumalan sanaan kirjoitettu, noudata niitä, joka koskee myöskin seurakuntaelämää. Minä luen sinulle muutaman jakeen täältä Uuden liiton puolelta. Ensimmäisessä tessalonikalaiskirjeessä 5. luvussa. Minulla ehkä vielä muutama minuutti on aikaa jatkaa. Ensimmäisessä tessalonikalaiskirjeessä 5. luvussa on muun muassa tällainen selkeä kehoitus seurakuntalaisille. Siellä on 12 ja 13 jakeessa tämmöiset sanat. Mutta me pyydämme teitä, veljet, antamaan tunnustuksenne niille, jotka tekevät työtä teidän keskuudessanne ja ovat teidän johtajanne Herrassa ja neuvovat teitä, sekä pitämään heitä erinomaisen rakkaina heidän työnsä tähden. Eläkää rauhassa keskenänne. Nämä ovat Jumalan sanoja. Nämä eivät ole minun puheitani. Ja minä voin vakuuttaa sinulle, rakas ystävä, samalla tavalla seurakuntalainen, joka olet täällä, kuin sinä, joka olet täällä vanhimpien edustajana. Minä en tiedä tästä seurakunnasta mitään muuta kuin minkä olen tänään saanut Ilpolta kuulla. Ja hän ei paljon mitään minulle kertonut. Mutta minä tunnen sen, mitä Herra sydämessään murehtii. Ja se on aina velvollisuuteni vain puhua. Mutta hän sanoo tässä selkeästi seurakunnalle, että antakaa tunnustus niille, jotka tekevät työtä teidän keskuudessanne ja ovat teidän johtajanne Herrassa ja neuvovat teitä. Sekä pitäkää heitä erinomaisen rakkaina heidän työnsä tähden.
eläkää rauhassa keskenänne. Ei Jumalan sana tässä kerro meille, että meidän täytyisi pitää meidän johtajiamme, niitä, jotka valvovat meitä, jotka ohjaavat meitä, sen takia rakkaina, että he olisivat rakastettavia. Ei hän neuvo, että meidän täytyisi sen takia osoittaa heille kunnioitusta, että he tekevät kaikessa päätöksissänsä oikeat päätökset. Vaan hän seurakunnan päänä, Paavalin sanoilla, osoittaa meille, että meidän tulee se tehdä heidän työnsä tähden. Siksi, koska Jumala on valinnut heidät ja Jumala on asettanut seurakuntaansa jokaisen jäsenen oikealle paikalle. Jumalan sana ilmoittaa siellä ensimmäinen Korintolaiskirje 12 luku, 12 jae muistaakseni, että Jumala itse on asettanut jokaisen jäsenen seurakuntaruumiiseensa omalle paikallensa. Ja kun Jumala on asettanut sinut ja minut, niin hän on asettanut myöskin vanhimmat ja johtajat. Hebrealaiskirjeessä tämä sama aihe jatkuu ja se on vielä selkeämmin siellä ilmoitettu Hebrealaiskirjeen 13 luvussa. Täällä muistutetaan siitä ensinnäkin 13. luvussa ja 7. jakeessa. Muistakaa johtajianne, jotka ovat puhuneet teille Jumalan sanaa. Katsokaa, kuinka heidän vaelluksensa on päättynyt ja seuratkaa heidän uskoansa. Ja 17. jae on erityisen väkevä sana. Olkaa kuuliaiset johtajillenne ja tottelevaiset, sillä he valvovat teidän sielujanne niin kuin ne, joiden on tehtävä tili, että he voisivat tehdä sitä ilolla eikä huokailen, sillä se ei ole teille hyödyllistä. Siis se valtava asema, mihinkä Jumala on asettanut seurakunnan johdon ja vanhimmat, onko se tapahtunut minkä kautta, äänestyksien tai muiden kautta, sillä ei ole merkitystä. Me tiedämme, että Jumalan apostolit, Kristuksen apostolit, he heittivät arpaa, rakkaat ystävät, kun he valitsivat 12 apostolin Juudaan tilalle. Voimmeko me mennä arvostelemaan sitä, mitenkä he valitsivat tämän seuraajan? Heillä oli 2 vaihtoehtoa ja he eivät osanneet päättää. Niin he luottivat siihen, että Herra, sinä, joka ihmisten sydämet tunnet, valitse sinä näistä 2 miehestä. Heittivät arvan ja toinen valittiin. Ei meidän ole syytä arvioida, millä tavalla ihmiset valitsevat tehtäviin, kun annetaan Jumalalle. Jumala vaikuttaa kaiken tahtomisen ja tekemisen. Mutta meille sanotaan vain seurakuntalaisille, että meidän tulee olla kuuliaiset johtajille ja tottelevaiset. Minkä tähden? Koska he valvovat meidän sieluja niin kuin ne, joiden on tehtävä tili. Jokainen vanhin, jokainen johtaja, jokainen, joka on palvelutehtävässä, on vastuullinen suoraan Jumalalle niistä sieluista, joita he johtavat ja ohjaavat. Ei meidän tule silloin lähteä tuomitsemaan, eikä arvioimaan, eikä arvostelemaan, vaan pysyä sillä paikalla, mihinkä meidät on kutsuttu. Tämä on niin arka paikka minulle puhua täällä teille, koska minä en tunne tätä tilannetta, enkä tiedä. Mutta minä tunnen sen, että minun on pakko puhua tämä, koska Jumalan rakkaus vaatii. Jumalan rakkaus vaatii, että me tulemme takaisin sille paikalle, jossa me voimme avosylin kaikki ottaa vastaan. Voimme kaikki ottaa vastaan tähänkin seurakuntayhteyteen ja antaa kaikki anteeksi toinen toisillemme. Herran sana ilmoittaa, että jos kenellä on moitettakin toinen toistansa vastaan, niin antakaa anteeksi. Jos on vain moitettakin jotain toista kohtaa, niin pitää antaa anteeksi, niin kuin Herrakin antaa teille anteeksi, hän sanoo. Kaikki lähtee, rakkaat ystävät, anteeksi antamuksesta. Jeesus Kristus tuli sinua ja minua varten. Jos Jumala tuli lihaksi, jos hän tuli tuolta kaikista valtavimmista paikoista, mihin me jonain päivänä saamme mennä tutustumaan ja käymään ja olemaan ja asumaan. Niin tuosta kirkkaudesta, kun hän tuli juuri sinua varten, rakas ystävä, ja minua varten, hän riisui sen kaiken kunnian ja maineen, mikä hänellä oli, ja kirkkauden, sen rikkauden hän jätti sinun tähtesi. Ja hän kuoli sinun ja minun tähteni, kun hän tuli tänne, ja antoi kaiken anteeksi.
antoi kaiken anteeksi niille ihmisille, jotka pilkkasivat häntä, jotka ristiinnaulitsivat hänet, jotka sylkivät hänen päällensä, repivät hänen vaatteensa ja hän oli alastomana ristillä. Tämä iso risti ei ollut silloin tyhjä vielä, vaan hän meni ristille sinun ja minun tähden. Ja hän oli alastomana tällä ristillä, ei tällä juuri ristillä, mutta tämän kaltaisella. Alasti Jumalan poika. Minkä tähden? Meidän rikkomustemme tähden hän oli haavoitettu. Meidän pahain tekojemme tähden hän oli runneltu. Kaikki synnit, mitä sinä ja minä olemme tehneet. Kaikki synnit, mitä me tulemme tekemään. Jokainen oli isketty hänen päällensä. Jos hän teki sen kaiken meidän tähtemme. Miksi me kannamme kaunaa? Miksi me kannamme pahaa mieltä? Miksi me syytämme toisiamme? Onko se Jumalan tahto, rakas ystävä? Onko se Jumalan tahto, että me olemme vihoissamme toisille? Ymmärrä, rakas ystävä, kuinka vakavasta asiasta on puhe. Jeesus itkee sinun ja minun tähden. Jos me emme anna anteeksi, niin ei isäkään anna meille anteeksi meidän rikkomuksiamme. Se on Jumalan sanaa kirjoitettu. Siksi minä pyydän, että Herra saisi tutkia meidän sydämiemme tänä päivänä. Minä olen nähnyt niin monta kertaa, kun minä olen lähetetty puhumaan tämän kaltaisia asioita. Jos siinä seurakunnassa Herran sanan johdosta tai muuten on ihmiset nöyrtyneet. Jos he ovat nöyrtyneet, ottaneet vastaan sen häpeän, ottaneet vastaan sen nöyrtymisen. Ja eivät ole välittäneet siitä ulkokultaisuudesta, eivät ole välittäneet siitä tekopyhyydestä ja hurskaudesta, minkä kautta monet esiintyvät uskovina ja vaeltavat Herran edessä pelkäämättä hänen tuomioitansa, jotka ovat tulevat. Vaan ovat taipuneet ja nöyrtyneet ja polvistuneet Herran edessä välittämättä, mitä naapuri ajattelee, mitä tuo minun tuttavani tai ystäväni tai vihamieheni ajattelee. Minä olen nähnyt niin monta kertaa, kuinka Jumalan voima on tullut siihen tilanteeseen, kuinka Herran henki on tullut ja puhdistanut seurakuntaa, kun ihmiset ovat antaneet anteeksi, pyytäneet anteeksi. Ja siellä yhdessä ovat saaneet mennä toistensa luokse, mennä sen luokse, jota vastaan on rikkonut tai jota vastaan on ajatellut pahaa, ja pyytää anteeksi. Koska mistä minä tiedän, mistä sinä tiedät, ystävä? Kun minä tästä lähden ja ajelen kotia päin, että jos minulla on mitä tahansa vastaan jotain ihmistä, jos minulla on mitä tahansa katkeruutta ketä tahansa kohta, ja Jumalan pyhä henki on muistuttanut siitä vuosien ajan tai kuukausien ajan, enkä ole tehnyt parannusta. Miten minun käy? Jumalan pyhä henki muistuttaa jokaista näistä asioista. Hänen sanansa muistuttaa meitä. Ja silloin meidän tulisi olla kuuliainen, että me pitäisi pilkkana armon henkeä, emmekä tallaisi Jumalan poikaa Jeesusta meidän jalkoihimme, niin kuin nämä Piinehas ja Hofni tekivät. He tekivät juuri sitä, he pitivät uhrin pilkkana, Jeesuksen uhrin, koska se oli esikuva siitä. Ja hebrealaiskirje todella vakavasti varoittaa meitä. Hebrealaiskirje 10 luku 26 jakeesta eteenpäin. Jos me olemme tulleet tuntemaan totuuden, niin ei ole enää uhria meidän edestämme, vaan hirmuinen tuomion odotus. Ja siellä ilmoitetaan, että jos todella kahden todistajan nojalla Mooseksen lainkin rikkonut kivitettiin kuoliaaksi, niin kuinka paljon suurempi tuomio on meille tuleva. Kun me tallamme jalkoihimme Jumalan pojan ja pilkkaamme armon henkeä. Minä ymmärrän sen niin, että kun pyhä henki osoittaa meille todeksi syntiä, anteeksi antamattomuutta yhä uudestaan ja uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Jos me aina kovetamme sydämemme, miten käy? Me pilkkaamme armon henkeä ja se tarkoittaa pyhän hengen pilkkaa. Tehkäämme, rakkaat ystävät, parannusta. Jumala on varannut tälle seurakunnalle kultaisen ajan. Mutta se tapahtuu parannuksen teon kautta. Niin kuin profeetta Samuel Israelille vei parannuksen sanoman
Ja kun Israel kääntyi, kun se poisti epäjumalat, Astartet ja kaikki aserakarsikot sieltä, kun se teki todellisen parannuksen ja paastosi ja rukoili kansana Herran edessä, niin Jumala kuuli taivaasta ja armahti ja antoi siunauksen. Ja minä olen varma siitä, että niin käy jokaisessa paikassa, jotka ottaa vastaan Herran sanan, parannuksen sanan. Ja muistella ei menneitä, eikä katsota taaksepäin. Herran voimallinen antamaan kaiken anteeksi. Jeesuksen veri riittää, rakkaat ystävät. Jeesuksen veri riittää. Minun on pakko tähän vielä pari minuuttia sanoa. Sellainen tulee mieleeni. Jeesuksen veren arvoa me emme voi koskaan alentaa emmekä madaltaa. Oli sellainen tilanne seurakunnassa, jossa kävi niin, että hyvin halpana pidetty nainen tuli uskoon. Hän oli ilotyttö. Hän oli tehnyt paljon pahaa. Ja tämä nainen tuli uskoon ja tuli seurakuntaan palavassa uskossa. Tuli halusi palvella Herraa ja hän halusi palvella nuorisoa ja hän tuli nuorisotyöhön mukaan. Ja silloin kävi niin, että tuo pastorin poika rakastui tähän naiseen. Ja se oli valtavaa rakkautta. Ja he tiesivät, että he kuuluvat toisillensa. Ja alkoi suunnittelemaan häitä. Ja kävi niin, että kun tämä seurakunta kuuli, että pastorin poika on menossa naimisiin tämän naisen kanssa, nousi valtava vastustus. Nousi valtava vastarinta ja seurakunta jakaantui. Ja tuli valtava riita ja silloin yhtenä päivänä tämä poika koki kutsua seurakunnan kokoon, että tämä asia käsitellään. Koska he nostivat niin valtavia syytteitä ja saastaa menneisyydestä, mitä tämä nainen oli tehnyt, kuinka se oli ollut ilotyttönä, kuinka se oli tehnyt sitä ja tätä, kuinka niitä suhteita ja sellaista ja tällaista oli. Että tämä ei ole sovelias nainen, tämä ei ole kelvollinen nainen pastorin pojalle. Ja toinen puoli seurakuntaa oli lähdössä pois perustamaan omaa. Tuo poika, kun hän kuuli, kun nuo syytteet tulivat siinä tilaisuudessa julki, kun tuo Mekkala nousi, hänen tuleva vaimonsa murtui, hän itki ja oli polvillansa siellä lattialla ja tunsi häpeätä. Huusi Jumalan puoleen, enkö minä olekaan puhdas, enkö minä olekaan saanut syntejäni anteeksi. Niin tämä mies, tämä nuori poika nousee seurakunnan edessä ja sanoo, että seurakunta, tänään te ette ole nousseet käymään oikeutta minun tulevaa vaimoani kohtaan, vaan te olette nousseet käymään oikeutta Jeesuksen sovitustyötä vastaan. Eikö Jeesuksen veri riittänytkään kaikkien syntien maksamiseksi? Eikö Jeesuksen veri riittänytkään minun tulevan vaimoni kaikkien menneiden syntien maksamiseksi? Te olette pitäneet halpana Jeesuksen veren. Ja tiedätkö, kuinka Jumalan henki laskeutui tuon tilanteeseen. Ja ihmiset penkistä putosivat lattialle ja huusivat Jumalan armoa. Että he ovat pilkanneet armon henkeä ja tallanneet Jumalan pojan veren maahan. Sen takia tänäkin päivänä meidän tulee ymmärtää, mitä tahansa on tapahtunut kenenkäkin kohdalla. Annettu anteeksi Jumalan silmissä, niin pitää meidänkin unohtaa kaikki. Me kiitämme Herra sinua tästä päivästä. Ja kiitos Herra sinun armostasi ja rakkaudestasi tätä seurakuntaa kohtaan. Herra, sinä tiedät kaiken, mitä olen tänään puhunut. Herra, olen aralla tunnolla sen puhunut, koska olen kokenut, Herra, että tämä on sinun tahtosi tänään. Mutta Herra, sinä tunnet tämän seurakunnan, sinä tunnet tämän vanhimmiston ja sinä tunnet nämä työntekijät ja sinä tunnet, Herra, jokaisen täällä seurakuntalaisen nimeltä. Ja heidän sydämensä tilan sinä tiedät. Kiitos, Herra, että mitä tahansa onkaan tapahtunut, sinä olet voimallinen kaiken muuttamaan. Herra, kiitos, että sinun rakkautesi täyttää tässä hetkessä jokaisen sydämen, sillä anteeksi antamuksen armolla, joka yksin sinulta voi tulla. Herra, avaa meidän sydämme,
Avaa meidän kovettuneet sydämet, että me voimme tehdä parannusta. Että me voimme, Herra, tulla nöyrtyen sinun kasvojesi eteen. Ja Herra, rukoilen tulla ja pyytäen, että paljasta sinä, Herra, minun sydämessäni. Paljasta, Herra, minun sydämessäni kaikki anteeksi antamattomuus ja katkeruus. Herra, ketä kohtaan tahansa olen jättänyt anteeksi pyytämättä tai sanomatta. Niin, Herra, paljasta se sinun rakkaudellasi. Kiitos, Herra, että sinä et minua lyö. Kiitos, Herra, että sinä et minua paina. Vaan, Herra, sinä rakkaudella vedät minua parannuksen tekoon. Koska sinä tahdot, että minä saan tulla perille. Sinä tahdot, että Jeesuksen veren työ riittää minun elämässäni, enkä minä pidä halpana sitä ketään kohtaan. Kiitos, Herra, että sinä olet meidän kuninkaamme tänäkin päivänä. Sinä olet meidän Jumalamme tänä päivänä. Me koroitamme sinun nimeäsi tänä päivänä, Herra, sillä sinä olet Herrain Herra ja kuningasten kuningas, ja sinun ristin työsi se riittää tänä päivänä. Herra, anna armosi jokaiselle, joka tänään nöyrtyy sinun kasvojen edessä. Herra, että voi pyytää sinulta anteeksi. Mä kiitän, Herra, sinua. Mä kiitän, Herra, sinua, että sinä olet antanut tämän mahdollisuuden meille. Ja nyt mä pyydän oikein, Herra, sinun nimessäsi, rakas Jeesus, että me voisimme tässä seurakuntana yhdessä antaa sinun henkesi tutkia meitä. Antaa sinun pyhän henkesi tutkia meidän sydämiemme kammioita. Ja Herra, pyydän, että tämä seurakunta voisi laskea hetkeksi päänsä alas ja laittaa silmänsä kiinni, koska minä koen, että minä kysyn nyt sinulta yhden asian. Jotain sinulta sellaista, missä minä pyydän, että kunnioitat vierustoveria. Minä katson sinun vain, silmäsi ovat kiinni ja pää painettuna alas. Pyydän, että kunnioita naapuria, joka on sinun vieressäsi. Kiitos, että jokaisella on tällä hetkellä juuri nyt silmät kiinni. Jokainen teistä on tällä hetkellä Jumalan kasvojen edessä. Sinä et ole minun edessä, sinä et ole kenenkään muun edessä, rakas ystävä, kuin Jumalasi edessä, niin kuin minäkin. Ja minä pyydän, Herra, jos on mitä tahansa kenenkäkin sydämellä, anna parannuksen teon mahdollisuus. Anna armosi pyytää anteeksi. Ja nyt kysyn sinulta, jos sinulla on jotain moitettakin toista vastaan, jos sinulla on mitä tahansa anteeksi antamattomuutta, katkeruutta tai vihaa, ketään ihmistä kohtaan tahansa, jos jopa tässä tilassa olevaa kohtaan, niin tahdothan sinä pyytää anteeksi. Tahdothan sinä pyytää isältä anteeksi, mutta myöskin tältä ihmiseltä anteeksi. Ja haluathan sinä antaa myös anteeksi. Sitä minä pyydän sinun Herran edessä nyt tutkivan. Ja jos sinä näin tahdot, niin nosta nyt kätesi merkiksi. Herra näkee. Kiitos Jeesus. Herra näkee. Kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. Jokaisesta kädestä. Kiitos, kiitos, kiitos. Herra, kaikki nämä kädet sinä näet. Voi Jeesus rakas, kiitos näistä käsistä, Herra, näkee sinun kätesi. Kiitos, Herra Jeesus, että sinä olet tänään puhunut meidän sydämille. Herra, kiitos, että sinulla on armoa jäljellä. Kiitos, Herra, jokaisesta rakkaasta veljestä ja sisaresta. Sinä voit laskea heti kätesi alas. Herra on nähnyt nämä kädet, jokaisen käden noston. Ja Herra tietää, mitä sinä olet puhunut hänen sydämellensä tänään. Ja Herra on tietänyt, mitä sinä olet jo aiemmin tehnyt. Ja kiitos, Herra, että sinä nyt anna tuon voiman, anna tuon armon, että jokainen, joka tuli sinun eteesi nostain kätensä, saa sinulta synnit anteeksi. Jeesuksen nimessä Jumalan palvelijana minä saan julistaa sinulle rohkeasti nyt, sinulle rakas ystäväni, sinulle veljeni ja sisareni, sinun syntisi on anteeksi annettu Jeesuksen nimessä ja Golgatalla vuotaneessa sovintoveressä, ja minä vapautan sinut synnin velasta ja taakasta juuri nyt Jeesuksen nimessä. Tulkoon sinulle Jumalan Pyhän Hengen voima, tulkoon sinulle rakkauden voima ja antakoon sinulle levon sydämeen, antakoon sinulle rauhan sydämeen ja Herra, anna hänelle, joka on tämän luvannut tehdä, anna hänelle voima mennä sopimaan, anna hänelle voima mennä sopimaan jo tänä päivänä, jos tänään kahvittelun yhteydessä tai missä tahansa, niin hän saa mennä ja ottaa kädestä kiinni ja pyytää, anna minulle anteeksi, minä annan sinulle anteeksi, kiitos, että tänään on sovituksen päivä. Kiitos, että tänään on armon päivä Jeesuksen nimessä. Herra, kiitos näistä jokaisesta ja sinä voit nyt avata silmäsi, sinä voit nyt nostaa pääsi ja kiittää Herraa. Me avaamme nyt alttarin. Sinä voit tulla tähän rukoiltavaksi, mikä asia sinulla tahansa on. Täällä lauletaan ja soitetaan ilmeisesti joku kappale vielä ja tämä alttari avataan nyt, niin sinä voit tulla. Mikä on sinun asiasi tahansa, jos sinulla on
surua sydämessä, murhetta sydämessä, voit puhua sen Herralle ja minä siunaan sinua ja rukoilen sinun puolestasi. Jos sinulla on sairautta, mitä tahansa, me uskomme tänäkin päivänä, että Herra Jeesus elää. Ja hän on parantaja. Hän on parantanut tänäkin päivänä jossain päin maailmaa. Ja hän parantaa tänä päivänä täälläkin, koska Jeesus Kristus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Ja kiitos Herra, että sinä todella autat näitä ihmisiä, koska kukaan muu ei voi auttaa. Kiitos Herra, kunnia sinulle. Ja minä pyydän, että jos sinulla on joku ystävä, jos sinulla on joku tuttava, otatko Tatu tuolta kassista, niin minäpä esittelen tuon rukousliinan. Minä tässä kysyin, että täällä ei näitä rukousliinoja ole paljon käytetty viime aikoina, mutta minä olen käyttänyt näitä paljon nyt viime vuosien aikana tässä ja olen nähnyt ja kuullut paljon paranemisia. Niin jos sinä koet, että sinulla on ystävä, sinulla on joku tuttava, joka ei päässyt tulemaan tähän tilaisuuteen, mutta hän sairastaa tai hänellä on jotain vaivaa, niin ota uskossa tämä liina ja vie hänelle. Ja Jeesus tulee parantamaan hänet. Hän varmasti tahtoo auttaa. Ja sinun tarvitsee kuin uskoa se todeksi. Koska Herra tekee voimallisia tekoja myöskin rukousliinojen välityksellä. Paavalin kätten kautta tapahtui voimallisia tekoja, sanotaan apostolin teoissa. Ja hänen päältänsä vietiin esivaatteita ja hikiliinoja sairasten päälle, ja ne tulivat terveeksi. Ja pahat hengetkin karkoituivat pois. Ja sama Jeesus on tänäkin päivänä. Mitä hän teki Paavalin käden kautta, sen hän tekee myöskin meidän käsiemme kautta. Sen hän tekee myöskin näiden hikiliinojen kautta. Nämä eivät ole hikisiä, kiitos Jumalalle. Ainakaan kovin paljon, ne on vain minun kädessäni nyt. Mutta kiitos Herralle, että hän voi ilmestyä siellä. Hän voi ilmestyä niin kuin tässäkin on kokouksessa ilmestynyt jo monella tavalla. Hän voi parantaa sinutkin, kun sinä otat rukousliinan. Hän voi parantaa sinut matkalla, kun sinä viet rukousliinan. On tapahtunut, että rukousliina on parantanut jo kokouksessa, kun se on otettu. Mutta monta kertaa tapahtuu, että rukousliinaa pitää pidemmän aikaa. Älä anna periksi, vaan ota rukousliina ja anna sen vaikuttaa, anna uskosi syntyä, anna uskon vaikuttaa siinä ihmisessä, joka on sen saanut. Ja voi olla niin, että voi laittaa rukousliinankin hetkeksi pois, jos ei tunnu, että nyt tuntuu uskoa riittävää, mutta saattaa olla, että Herra jonain päivänä muistuttaa tätä sairasta. Minähän lähetin sinulle rukousliinan ja silloin sinä voit ottaa sen rukousliinan tai ystävä sieltä ja Herra koskettaa siinä hetkessä. Näin Jumala toimii tänäkin päivänä. Jos sinulla on yksi sairas, nosta yksi sormi pystyyn. Jos sinulla on viisi sairasta, nosta koko käsi pystyyn ja siltä väliltä, niin Tatu veljemme lukee sieltä ne nostetut kädet. Pidäpä käsi ylhäällä niin kauan, että tämä veli saa laskea ja minä yritän laskea täältä ja jaamme tämän rukousliinan sitten tuolla ylhäällä on vielä. Sillä oliko kaksi vai? Joo. Mä pyytäisin tuota Ilpo-veliä, jos sinä voit tulla minun kanssa siunaamaan nämä. Niin. Mulla on niin huono nimimuisti, että kai sinä Ilpo olit. Kyllä. Se kauhean nolo, jos mä oon koko ajan puhutellut väärällä nimellä. No niin. Joo, kiitos Jeesus. Herra ja rakas, me seurakuntana kaikki rukoillaan tässä. Herra, kiitos siitä, että me saamme nostaa nämä rukousliinat sinun pyhien kasvojesi eteen, tietäen, Herra, että sinä tunnet nämä henkilöt. Sinä tiedät jokaisen sairastavan ihmisen, kenenkä päälle tämä rukousliina viedään. Herra, me tiedämme, että sinä olet parantaja. Herra, me tiedämme, että sinä haluat parantaa ja sinä voit parantaa. Herra, me pyydämme vain sinun armoasi ja sääliäsi ilmestyvän näiden sairaiden ihmisten osalle, koska sinä aina katsoit näitä sairaita, jotka tuotiin sinun luoksesi, säälien heitä. Herra, tänäkin päivänä sinä itket, Herra. Sinä näet, kuinka sinä rakastat, Herra, näitä ihmisiä, jotka eivät voi tulla, Herra, sinun eteesi tänne paikalle. Mutta, Herra, sinä voit kokea sinun rakkauden kosketuksen siellä, missä he ovat. Kiitos näistä ystävistä kaikista, jotka vievät tämän rukousliina heidän luoksensa, jotka eivät pääse tulemaan. Ja, Herra, sinä takuulla tulet siunaamaan. Takuulla tulet vastaamaan, Herra. Anna jokaiselle uskon henki. Anna jokaiselle uskon rohkeus, Herra. Ja vaikuttaa
liikuta, Herra, niin, että sairaat paranevat sinun väkevän kätesi kautta Jeesuksen nimessä. Ja kaiken kunniaa me lupaamme antaa sinulle yksin, Herra Jeesus. Kiitos, että sinä kosketat siellä, Herra, sen kaltaista sairasta, jolla on vaikeuksia päästä sängystä ylös, Herra. Se on sellainen sänkyyn sidottu nainen, vanhempi nainen. Hän ei pääse omin voimin sieltä sängystä ylös. Ja siellä on, Herra, sinun voimasi läsnä, Herra, tälläkin hetkellä. Ja kiitos, Herra, että sinä parannat hänet. Jeesuksen nimessä me kiitämme jo tästä. Me kiitämme ja ylistämme jo tästä, Herra. Ja kiitos, että kun tämä rukousliinakin menee tämän ystävän luokse, niin, Herra, sinä ilmestyt rakkaudella. Ja kiitos, Herra, minä en tiedä, minkä tähden hänellä on siellä lapsen lapsi poika, sellainen, joka pyörii siellä ympärillä. Että mikä siellä on tilanne, miksi tämä poikakin tuodaan tähän, Herra. Mutta Herra, kosketa tuota poikaakin, Herra, mitä sinä tahdotkaan hänelle antaa. Kiitos, että Herra, sinä tiedät hänen tarpeensa, tuon pienen pojan, tuon nuoren pojan, joka on niin ikävällä siellä mummun vierellä, halleluja. Kiitos, Jeesus. Kiitos, että jäät siunaamaan ja parannat jokaisen Jeesuksen nimessä. Amen.